Kiitos, arvoisa yleisö. Saa nauttia tästä varhaiskasvatuspalveluista myös tällai käyttäjän näkökulmasta, kun kävi just saattelemassa 4-vuotiaan sinne päiväkotiin ja tuli mieleen se, kun oli, tiesin tämän teeman tulevan, että meillä oli varhaiskasvatuskeskustelu. Jo, siitä on jo ehkä vuosi pari aikaa, niin oltiin sitten vähän varauduttu, kun siinä oli se ruokailukohta, niin että joo, aika valikoivasti syö kotonakin, että on mietitty, että olisi hyvä tietenkin. Ja sitten tämä lastentarhanopettaja sanoi, että no kun niin hyvin syö ja ihan kaikki menee, niin totesin sitten siinä kohdassa, että ne osaa tämänkin paremmin siellä päiväkodissa. Mutta kaiken kaikkiaan on todella kiva olla näitä teidän kanssa julkistamassa. Ja tämähän on tietysti paitsi, että ollaan 3 ministeriä oltu tässä nyt niin kun, sitä esipuhetta kirjoittamassa, niin kyllähän tämä on vahvasti tietenkin sellaista asiantuntijatyötä, joka lähtee siitä asiantuntemuksesta, jota Suomessa on runsaasti liittyen ruokaan ja ravitsemukseen. Ja meillähän on pitkä edelläkävijä historia jo siitä, että Suomi on edelläkävijä maa ollut kouluruokailussa. Et meillä on tarjottu lämmin kouluruoka ensimmäisenä maailmassa ja edelleen jatkamme niin kun sillä tiellä vahvasti, että haluamme muun muassa mennä eteenpäin siinä, että miten ruokailu on osa opetussuunnitelmaa ja sitten oppimiskokemus samanaikaisesti. Ja se koskee sitten nyt myös näiden suositusten myötä varhaiskasvatusta. Eli jokainen ymmärtää, että se on mitä suurimmassa määrin oppimiskokemus, kun puhutaan niistä varhaiskasvatusikäisistä. Se hetki, kun ruokaillaan päiväkodissa ja opitaan niiden makujen maailmaan ja samalla sitten ymmärrämme hyvin sen yhteyden, mikä on oppimisella ja terveellisellä ruokavaliolla, että ne tukee toisiaan ja on välttämätön niin kuin osa sitä päivää. Meillä on kaikilla omat makumuistot ja naurattikin, kun tuossa oli tuo puuroaamiainen, että siitä ainakin itse muistan omia kouluaikoja ja päiväkotivuosia nimenomaan niistä mannapuuropäivistä, kun ne oli niitä kaikkein eniten odotetuimpia. Ja onkin hyvä asia, että lasten ja nuorten oma äänikin kuuluu näiden suositusten mukaan siinä arjessa, eli että keskustellaan asiasta ja saadaan myös ne käyttäjämielipiteet näkyviin ja kuuluviin. Tässä tilaisuudessa julkistettava Terveyttä ja iloa ruoasta varhaiskasvatuksen ruokailusuositus on uusi ja yhteiseksi tarkoitettu työkalu, josta on toivottavasti kovasti hyötyä lasten ruokailuun ja ruokakasvatuksen toteuttamisessa, kehittämisessä, seurannassa ja arvioinnissakin. Aivan niin kuin avauspuheenvuorossa todettiin, niin kaikilla tasoilla, myös päättäjätasoilla, kun tehdään niitä ratkaisuja kunnissa panostuksista niihin ruokailuihin. Suositus on laadittu kuntien varhaiskasvatuksen järjestäjien sekä kotien tarpeita silmällä pitäen ja ruokailusuositusten sisältö pohjautuu valtakunnalliseen varhaiskasvatussuunnitelman perusteisiin, jotka meillä on nyt käytössä ja siitä on saatu hyviä kokemuksia jo. Tämä sisältää runsaasti käytännön vinkkejä ruokakasvatuksen toteuttamiseen ja niistä on varmasti opittavaa myös kodeissa. Et toivon, että tämä saa laajan yleisön ja mitä nyt ehdin äsken nopeasti vilkaista, niin uutisia ainakin aiheesta kiitettävästi mediassa. Haluan osoittaa kiitoksia tästä työstä Opetushallitukselle, valtion ravitsemusneuvottelukunnalle sekä Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle nyt ainakin. Ja täällä on monia ihmisiä, joille kiitokset toivottavasti osuvat, että olette tehneet kovasti töitä tämänkin eteen. Varhaiskasvatuksella tiedämme olevan ihan keskeinen merkitys lapsen kasvulle ja kehitykselle. Meillä on tavoitteena laajentaa varhaiskasvatukseen osallistumista Suomessakin, koska se jää monista muista maista, voi sanoa lähestulkoon kaikista OECD-maista ja varsinkin noista naapureista Pohjoismaista kovasti jälkeen. Ja yksi näkökulma siihen on tämä tämän päivän aihe, eli ravitsemus. Varhaiskasvatuksella on keskeinen merkitys myös lapsen ravitsemuksen ruokailutottumusten ja syömiseen liittyvien taitojen ja tapojen kehittymisessä. Lisäksi ruokailu varhaiskasvatuksessa tasoittaa perhetaustoista johtuvia ravitsemuseroja ja siten edistää myöskin terveyden tasa-arvoa. Vuoden alusta voimaan astuneet maksualennukset varhaiskasvatuksessa edesauttavat sitä, että mahdollisimman moni lapsi pääsisi osallistumaan varhaiskasvatukseen ja tänäänkin neuvottelemme siitä perhevapaa-uudistuksesta, joka myöskin tätä näkökulmaa alleviivaa. Jotta tämän päivän julkistetut suositukset toteutuisivat, tarvitaan päiväkodin henkilöstö ja kodin hyvää yhteistyötä. Tässä ratkaisevaa on lapsilähtöinen ajattelu, joka korostaa lapsen osallisuutta. Kunnat järjestäjinä
keskeisessä asemassa ja toivoisinkin, että varhaiskasvatuksen ruokailu nähdään osana kuntien hyvinvointistrategiaa. Ja kuten todettua, niin se varhaiskasvatuksessa ruokailu tarjoaa niitä oppimisen kokemuksia. Kaikki tiedämme lapsuuteen liittyvät ruoanlaitto- ja ravintolaleikit, niistä nautitaan meilläkin lähes päivittäin. Ne myöskin alleviivaa niitä yhteisiä ruokailuhetkiä, että nämä suositukset, että se on niinku sosiaalista, yhteisöllistä toimintaa ja hetkeä. Siihen voi niinku tovin käyttääkin, että siinä se on muutakin kuin sitä tankkaamista. Eli ruokakasvatus kokonaisuutena ei ole pelkästään syömistä, se ei ole myöskään pelkästään yhdessä syömistä, se on myös yhdessä tekemistä, yhteisiä leikkejä ja kokemuksia päiväkotien arjessa. Suomalaisten lasten ruokavalio on kehittynyt viime vuosikymmeninä positiiviseen suuntaan ja on tärkeää, että tämä kehityssuunta saataisiin jatkumaan. Tämän varhaiskasvatuksen ravitsemussuosituksen avulla voimme taata lapsillemme mahdollisimman laadukasta ja terveellistä ravintoa. Lisäksi lapset saavat niitä positiivisia oppimisen kokemuksia ruoan parissa ja myöskin sitten tulevaisuutta kohti. Vielä kerran kiitos kaikille ja toivotaan, että suositukset lähtevät elämään oikeaa elämää. Kiitos.